Moi ja tervetuloa tänne Runotyttöjen neulekerhoon. Minä olen Päivi ja olen innokas neuloja ja ammatiltani olen kuvataiteilija. Ja tällä videolla esittelen viime aikojen neuleita ja sitten aina väliin laitan vähän hengitystaukoina noita mun viime ajan maalauksia, mitä olen työni puolesta maalannut. Puhun tässä neuleiden ohessa myös muusta inspiraatiosta, mitä viime aikoina on ollut neuleiden suhteen. Ja siis mä oon ollut todella inspiroitunut. Mulla on ollut siis aivan jotenkin ihana neulekevät. Että mä oon neulonut paljon, sit mä oon aika paljon ostanut myös lankoja ja vähän muutakin tarviketta. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin neulominen on aika pitkälle täyttänyt mun vapaa-aikaa tässä tänä keväänä. Ja on ollut ihan semmonen, suoraan sanottuna mulla on ollut startiitti. Mulla ei ole aina, se ei ole kauhean tavallista mulla, mutta nyt on kyllä ollut, mutta mä oon pitänyt sen kurissa. Mä oon keksinyt tämmöisen jutun, että aina kun mä ajattelen, että tänä iltana kyllä aloitan uuden neuleen, niin sitten mä ajattelen myös, että okei, mutta neulo tota vanhaa vielä niin kuin vähäsen ja sit voit aloittaa. Tai että okei, että sitten kun sä meet vaikka niin kuin viikonloppuna ostaa lisää lankaa, niin sit sä voit aloittaa aina jonkun tämmöisen, että yeah but. Ja sillä tavalla siirtänyt sitä eteenpäin, että en mä nyt ihan kauheasti ole neuleita todellakaan aloittanut. Mutta ideoita olisi kyllä tosi paljon. Tämä itsekuri on kyllä ollut ihan välillä tehnyt neulomisajan vähän niin kuin sellaiseksi ristiriitaiseksikin, mutta olen ollut silti tosi inspiroitunut. Mulla on ollut ihania neuleita. Se vaan on niin, että kun mä neulon paljon monivärisiä neuleita, niin ne vie aika paljon aikaa. Et ne ei ole yhtä nopeita kuin jos neulos vaan yksivärisiä. Mutta sitten toisaalta mä oon niin inspiroitunut niistä monivärisistä jutuista, että mä oon sitten toisaalta neulonut niinku ajallisesti enemmän kuin mitä mä oisin, jos mulla olisi jotain yksivärisiä projekteja. Ja mä oon oikeasti ajatellutkin, että mä en ole semmonen niinku yksiväristen juttujen neuloja ollenkaan. Mä oon aina ennen pitänyt oikeastaan heikkoutena sitä, että mä en pysty ostamaan niinku vaan niinku tyyliin 500 grammaa jotain tiettyä yksiväristä lankaa, että kun musta tuntuu, että niinku sillä samalla rahalla saa niin paljon eri värejä, että miksi mä ostaisin vaan yhtä väriä, niin nyt kun mä oon alkanut neuloa yhä enemmän kirjoneuleita, mä oon ollut aina kova kirjoneuloja, mutta nyt mä oikeastaan oon neulonut suurimmaksi osassa kirjoneuleita. Ja mä en enää edes katso semmosia malleja, jotka on yksivärisiä, että mä keskitän niinku huomioni monivärisiin erilaisiin raitapitsijuttuihin ja sitten mosaikkineuleisiin, mutta sitten vielä eniten kirjoneuleisiin. Et kirjoneuleet on mun rakkaus ja mä rakastan niiden tietynlaista semmoista hitauttakin, mikä niissä on. No, mulla on päällä ihan ikivanha kirjoneule Soldat na Krop, neulottu jämälangoista. Mutta mä esittelen tässä nyt uusia kirjoneuleita, mitä mä oon viime aikoina tehnyt ja aloittanut ja joitain muitakin juttuja. Voitaisiin aloittaa tuosta tämän hetken hitistä, eli Villapesuohjelman Kesäpaita. Kesäpaita by Villapesuohjelma on kai virallinen nimi. Eli minäkin olen aloittanut sitä, mutta en yksivärisenä. Mulla on ollut nimittäin jonkin aikaa jo ajatuksissa, että kun mä tykkään tosi paljon näistä Jamie Lomaxin tämmöisistä pienistä kirjoneulen malleista. Nämä on ihan kuviomalleja. Ja mulla on tää kirjakin The Doodle Knit Directory. Niin mulla on semmonen idea ollut, että ottaisi jonkun ihan peruspaidan ohjeen ja tekisi siitä sitten kirjoneuleen ja poimisi siihen täältä erilaisia kuvioita ja säveltelisi tämän kirjan avulla niin sellaisen ihan suunnittelemattoman kirjoneuleen. Ja no mä näin aika hyvän mahdollisuuden tässä Kesäpaita by Villapesuohjelma niin tälle idealle. Ja niinpä mä sitten aloitin sitä. Mä halusin ihan
kesäpaidan ja se lankajuttu oli vähän semmonen ongelma, koska mulla on aika vähän semmosia kesälankoja ja mä en oikeastaan tykkää ostellakaan kesälankoja. Musta jotenkin kaikki pellava puuvillatoja on tosi masentavia, vaikka ne olisi niinku tosi käyttökelpoisia, mä pitäisin niitä tosi paljon. Tässä on tämmönen ristiriita. No, mut kuitenkin mä kaivelin lankavarastoja ja mä löysin sieltä aikoinaan Virkkaukseen ostamaani lankaa, joka on puuvilla akryylisekoitus. Sheepies Whirl nimistä lankaa ja näähän ei ole yhtään mun värejä, siis sellaisia, jotka niinku mulle vuoden ajan mukaan kävis, koska mä en ole käynyt missään värianalyysissä. On ollut kyllä tosi hauska seurata noita neulojien värianalyysivideoita, mutta mä luulen, että mä oon toi soft autumn, eli tämmönen pehmeä syksy. Ja tämmöiset värit ei kauheasti niinku sovi mulle, mutta aina voi jotain keksiä. Tässä nimittäin tämän kerran alussa oli sellaista vihreätä, joka sopii mulle oikein hyvin. Ja mä laitoin sen tohon kasvoja vasten. Muutenkin vähän tuli sävelleltyä ohjetta. Eli tässä mä oon tehnyt jo hihat valmiiksi ja erotellut ne ja ton yläosan ja sitten olen tuosta vartaloa neulomassa. Ja tää on nyt ihan tämmöstä tajunnan virtaa. Aloitin yhdestä koosta, mulla ei tietenkään tiheys täsmännyt ja aloitin yhdestä koosta, aloitin vähän pienemmästä koosta, kun halusin vähän pienemmän ton kaula-aukon. Tein vähän ohjetta enemmän noita lyhennettyjä kerroksia. Ja ajattelin, että vaikka tää varmasti venähtää käytössä, että se voisi olla vähän semmonen niin kuin oversized tai väljä. Sellainen, jonka voisi laittaa sitten teepaidan päälle, jos on halu lähteä jonnekin, jos tarvitsee vähän niin kuin siistimpää pukeutumista. Ja sitten mä vähän vaihtelin sitä kokoa siinä eri kokojen välillä ja tapahtui kaikenlaista. Ajattelin, että olisi kiva idea, että tuolla hihojen kohdilla olisi toi kirjoneule ensin vähän eri. No ei mulla, kun mä ton keltaisen kohan aloitin. Tämähän on silleen hauskoja lankoja, kun näistä voi poimia eri värejä. Niin kun ton keltaisen kohan aloitin, niin ei ollut oikein ideaa. No ajattelin, tein ihan yksinkertaista, mutta sitten mä keksin ruveta tekemään tämmöisiä kirjoneuleraitoja. On tämmöisiä leporivejä tuolla välissä ja sitten kirjoneuletta ja tuossa on toi ruusukuvio, niin se menee takana vähän eri tavalla. Et niitä on vaan 2 noita ruusuja tuolla takana. Sitten noissa hihoissa on kans nuo ruusukuviot, mutta ne on keskellä, suunnilleen keskellä. Ja näin tää niinku kehittyy tää. Mä oon ottanut aina täältä kirjasta jonkun uuden kivan kukkamallin tai sit keksinyt omasta päästä. Ja sitten se on aina jännitystä, kun tuossa leporivellä voi vähän miettiä, että mitä sit seuraavaksi tekisi. Ja vähän aion myös toistaa noita kuvioita, eli ajattelin tuota kuvioa toistaa täällä, jotta sitten tulee vähän semmoista yhtenäisyyttä sillä toistolla. Ja nämä värit on nyt mitä on ja tää nyt liukuu miten liukuu, mutta siis tää on niin hauskaa tehdä, kun tässä ei niinku oikeastaan aina niinku vähän niinku tiedä, että mitä tuossa seuraavalla kerroksella tapahtuu tai mitä tässä kohta tapahtuu ja on kyllä niinku ollut tosi hauskaa. Ja tää on nyt esimerkki siitä, mikä mulla avasi niin kuin tosi paljon tätä kirjoneule-asiaa, oli se, kun mä aloitin silloin viime vuoden lopulla neuloa kirjoneule-sukkia noista Merino-Sock-langoista. Ja mä tajusin, että jos mä vaan niin kuin sen lankadominanssin, jota mä vastustin muuten tätä ennen, niin mun mielestä se oli ihan pötypuhetta se lankadominanssi. Mutta sitten mä tajusin, että kyllä sillä on merkitystä silloin, kun sulla on tommonen ohut niin kuin kampalanka. Ja kun mä sen tajusin, ja huomasin, että mä oon neulonut niin paljon kirjoneuleita, että mä voin oikeastaan neuloa kirjoneuletta melkein mistä tahansa langasta, niin mulla avautui tää mahdollisuus käyttää kirjoneuleita erilaisissa neuleissa. Niin kuin tässäkin on nyt tämmönen puuvilla akryylilanka,
jota mä en normaalisti kirjoneuleeksi neulos ollenkaan, mutta tässähän tää on ihan kiva. Ja mä luulen, että tää myös vähän niin kuin tukevoittaa tai jämäköittää sitä paitaa, että se ei ehkä venähäkään niin paljon. Mutta tätä on ollut siis tosi kiva neulo, hirveä työ, koska tässä on vielä paljon tiheempi tuo jotain 325 ja 2,5 puikoilla neuloa. Tätä 325 taitaa olla tuossa niinku perusosiossa. Mutta hirveä työ, koska paljon silmukoita, ohutta tulee, mutta haluan just tällaisen kesäisen ja on kiva projekti. Eli tätä mä oon neulonut välillä ihan silleen niin kuin huumassa, että mä vaan ootan, että mun työpäivä päättyisi, että mä pääsisin neuloa tätä. Mikä sikäli on tosi positiivista, koska mähän on tämmöisessä niin kuin passion työssä, jota tehdään niin kuin silleen, että mä ajattelen oikeastaan työasioita niin kuin melkein aina hereillä ollessani, niin tässä on ollut tämmöinen niin kuin tietynlainen virkistävä niin kuin tekijä ihan, että mulla on ollut tää neule, että mulla on jotenkin niin kuin ollut toi työ niin kuin paljon paremmin balanssissa, kun mulla on ollut tää toinen pakkomielle. Tossahan helposti käy niin kuin tämmöisessä luovassa ammatissa silleen, että sitä palaa loppuun. Et mä oon kyllä tosi monta kertaa kokenut sen, että niin kuin sitä ihan niin kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin masentuu, kun on joku iso maalaussarja esimerkiksi tehty. Ja tämähän on hyvin tavallista niin kuin muusikoilla ja näyttelijöillä ja kuvataiteilijoilla, kaikilla luovan alan tekijöillä. Et siinä on tietynlainen semmoinen niin kuin nousu ja sitten kova työn tekeminen ja sitten semmoinen niin kuin laskukausi. Ja silloin monesti laskukautena musta on tuntunut, että mä en pysty enää maalaamaan niin kuin mitään, mä en pysty tekemään mitään, mä oon vaan kertakaikkisen niin kuin huono. Mutta mä oon oppinut tässä vuosien varrella, kun mä oon nyt 10 vuotta vähän yli ollut kokopäiväisenä kuvataiteilijana, niin mä oon tässä vuosien varrella niin kuin oppinut tätä hallihtee tätä itsessäni. Että mä oon oppinut sen, että jos vaan suinkin mahdollista, niin silloin kun menee niin kuin lujaa, niin silloin kannattaa välillä pitää semmoisia yksittäisiä päiviä, jotka on vähän kevyempiä. Ja sitten kannattaa myös kunnioittaa viikonloppuja aika hyvin, että sitten sekin tuo semmoista niin kuin tietynlaista niin kuin rytmiä, kun on kuitenkin niin kuin viikonloppu, ainakin toinen päivä vapaata ja tällaisia sitä on oppinut, mutta sitten onhan tällä neulomisella ihan tosi tärkeä rooli tässä mun työelämän niin kuin tasapainossa, että kun tää on mulle rakas harrastus ja tosiaan vaikka mä nyt jotain säveltelenkin tälleen näin, niin mä pyrin siihen, että mulla on aina joku ohje pohjalla, että mä en ala niin kuin neulesuunnittelijaksi, tätä tarkoitan lähinnä, että mä neulon vaan itselleni ja vaan huvikseni ja että sen neulen ei aina tarvitse olla edes välttämättä semmoinen käyttöneule, että se voi olla semmoinen tietynlainen rentouttajaneule, niin täällä on ollut tosi paljon vaikutusta siihen mun työssä jaksamiseen, kun mulla on ollut tämmöinen maadoittava harrastus. Ja sitten toisaalta niin kuin tämän kanavan nimessäkin on tämä Runotyttöjen neulekerho, niin sitten toisaalta tämä on myös semmoista aikaa niin kuin alitajunnalle ja mielikuvitukselle niin kuin toimia vapaasti, että kun vaan neuloo pitkää pötköä silmukoita, niin silloin alkaa myös niin kuin mielessä tapahtua ja se on niin kuin semmoista latautumisaikaa, mitä ainakin mun työssäni tarvitaan niin kuin kyllä ehdottomasti. No, mutta siis tää on hauska projekti, mutta ei vielä valmis. Vielä on aika paljon neulottavaa, kun ajattelin, että en tee mitään kroppimallia, vaan teen ihan kohtuullisen reilun tuosta helmasta. Ja sitten sinne tulee noita kirjoneulen raitoja ja varmaan erilaista kukka-aihetta luulisin. Et tosi hauskaa. Sitä mä ajattelin värimaailmalta, että toi pinkki
ehkä jätän sen pois. Mä luulen, että siitä tulee rauhallisempi, jos mä jätän ton pinkin pois ja yritän pärjätä. Katsotaan, miten lanka riittää. Ainakin toi keltainen alkaa jo mennä pinkkiin, että varmaan pikkasen pinkkiä tulee sinne, koska keltaista mä aion laittaa vielä lisää. Mutta sehän on tosi jännittävää ja hauskaa tää, että kun ei ole lankaa ehkä välttämättä ihan tarpeeksi. No sitten olen neulonut muutakin ton Jamie Lomaxin Doodle Knit Directorin ja mulla on myös muita netistä ostettuja ohjeita niin niiden innoittamana. Eli tää taitaa olla itse asiassa netistä ostettu Garden Doodle setti, mitä on käyttänyt tähän. Eli on neulonut tällaiset sukat. Ja näitä kirjoneulesukkiahan mä aloin Merino Sock-langoista neuloa tosiaan siinä viime vuoden lopussa. Mä rakastan näiden neulomista ja aion aloittaa taas uudet. Täytyy vähän miettiä tuota aihetta. Mä oon miettinyt jotain mereen ehkä liittyvää, veteen liittyvää. Tässähän on ideana siis tuommoinen kasvien kastelu- ja puutarha. Eli siinä on tulppaaneja, kastelukannu, sitten tommosia taimia itämässä ruukussa. Sitten on perhosia ja jotain pikkutulppaaneja vielä tuolla kärjessä. Tässä on erilaisia käsin värjättyjä merinosokkeja ja sitten tuo keltainen on arvettaa, mikä tuossa kastelukannus on. Ja mä oon vähän silleen tosiaan ajatellutkin, että ei mun tarvitse ostaa aina käsivärjättyjä lankoja, jos mä tarvitsen jotain pikkasen jotain niinku kuvioa, että kyllä mä voin sit ostaa, mä oon ostanut arvettaa sitten joitain yksittäisiä sellaisia värejä, mitä mä oon niinku huomannut, että tarvitsen, mutta tässä on aika paljon myös noita käsivärjättyjä minivyyhtejä tollasia. Tuo sininen, mikä tuossa on päävärinä, niin on Laurel Knitsin Sunday Blues, jos oikein muistan. Ja sitten siinä on muita käsin värjättyjä lankoja. Taitaa olla Ruskanlehden minttua tuo kantapää ja tollasta. Tykkään kyllä tosi paljon. Näistä tuli musta aivan ihanat. Ja mä tykkään tästä rohkeasta väriyhdistelmästä, että näitä on, tällaisia on siis aivan ihana neuloa. Siis ensinnäkin, kun se joustin on aika tylsä, niin näihin voi neuloa just tällaisen lyhyen joustimen. Sitten kun lähtee neuloa tätä vartta, ihanaa latoa siihen noita tollaisia kirjoneulekuvioita peräkkäin. Ja sitten kun on tuossa kantapäässä, voi vaihtaa taas väriä. Ja sitten siinä pohjaksi kannattaa valita joku ihana käsin värjätty juttu, että tulee vähän variaatioista, voi vähän lepäillä tuossa välissä. Ja sitten tulee taas kirjoneule ja sitten tulee noi kärkikavennukset. Et on kyllä aivan ihana prosessi neuloa tällaisia. Et tykkään ihan älyttömästi ja siis näähän on, mä annoin yhdet näistä lahjaksi ja nämä on kyllä aivan ihania lahjojakin mun mielestä, kun näistä voi tehdä tämmöisiä teemajuttuja. Et ihana neuloa näitä. On tosi tyytyväinen näihin ja nyt mietityttää jo, että minkälaiset sukat aloittaisin seuraavaksi. Mutta voi olla, että mä aloitan seuraavaksi huivin, koska jotenkin tuntuu, että tällä hetkellä kun mulla ei yhtään huivia menossa, että pitäisi olla ehkä yksi huivi. Mutta yksi huivi mulla on valmis. Eli valmistunut huivi on Melanie Bergin eli Maerlund nimimerkin Line Break. Ja siis tämähän oli minulla kesken edellisessä jaksossa. Ja musta tästä tuli aika ihana. Mä tykkään näistä väreistä. Mulla oli tässä ideana se, että nämä olisi vähän tällaisia, ehkä jotain sellaisia Aasian vuoristoja. Se ollaan jossain, ehkä Tiibetin vuoristossa tai jossain. Ja tätä oli kyllä ihana neuloa ja mä neuloin tämän aika nopeasti loppujen lopuksi, kun mulle tuli sellainen startiitti, että mä päätin, että no tämän huivin mä ainakin neuloin ensin loppuun, niin tääkin eteni kyllä aika hurjaa vauhtia.
Ja tykkään näistä väreistä tosi paljon. Neuloin vähän pidemmän kuin mitä siinä ohjeessa. Ohjeessa on vähän paksumpi lanka. Mulla oli erilaisia noin sportvahvuisia jämälankoja. Ja tässä kävi vielä niin hullusti, että mulla loppui lanka kesken. Siis tää ei ole mitenkään tavatonta mulla, koska mä oikeastaan tykkään aloittaa neuleet silleen, että mä en kauheasti suunnittele niitä. Ja mulla ei monestikaan sit ole välttämättä sitä lankaa tarpeeksi. Ja no tässä mä tiesin sen ja sit yllättäen se lanka niin kuin loppui. Mut sit mä huomasin, että mulla oli toinen semmonen Rock My Shawl huivi, jossa sitä samaa lankaa on käytetty, Pasqualin Balayage. Se on aivan ihana alpakka-merino-sekoitus ja todella laskeutuva, ihana sporttivahvoinen lanka. Ja mä en oikeastaan ollut siihen kauhean tyytyväinen siihen Rock My Shawlin niin kuin niihin väreihin. Mä ajattelin, että okei, mä puran ton osittain, mutta sitten kävi niin, että mä purin sen kokonaan ja mä niin kun, ihan ne langat suoristin vedessä ja mä sain siitä sitten tollaista oranssia lankaa lisää ja ei siitä sit kauheasti jäänyt, koska siinä oli sit silleen, että siinä oli raidotettu ja vähän niin kuin pätkitty sitä lankaa. Mullahan ei ole mikään ongelma katkaista lankaa ja sitten aloittaa taas uudestaan. Että en mä tykkää päättelystä, mutta silloin kun mä neulon, niin mä en ajattele sellaista. Mutta on mulla vielä niitä lankoja vähäsen. Mutta sitten mä ajattelin, että se Rock My Shawl on tosi kiva malli, että mä neulon sen uudestaan. Ja mä varmaan kyllä neulonkin sen jonain päivänä, mutta mä en ole vielä kerinyt aloittaa sitä. Mä ostin siihen langatkin, mutta puhun siitä kohta. Mutta tästä vielä. Niin tässä on just semmonen neule, joka ei ole kirjoneule, mutta joka on mun mielestä tosi hauska neulo. Eli tässä on koko ajan raitaa, väri vaihtuu, kivasti pitsiä väliin, tulee kiva rytmi, aina oikeitakin tulee niinku helppoja osuuksia. Aivan mielettömän ihana neulo tätä huivia oli. Tykkään noista Melanie Berryn ohjeista, koska ne monesti perustuu siihen monivärisyyteen ja myös sit siihen, että niitä on tosi kiva neuloa. Tuo pinkki on muuten itse värjäämääni niin laamalankaa. Mullahan on, mä oon aikoinani värjännyt lankoja, niin mulla on niinku pikkasen vielä värejä jäljellä, jotain punaisia ja keltaisia sävyjä. Ja mä aina yritän silleen, tässäkin itse asiassa päälle värjäsin sitten niitä edellistä huivista poimittuja, kun mun loppu. Tuossa oli viimeiset Dropsin alpakat, millä aloitin ton kärjen. Mutta sitten kun mä olin täällä vaiheessa, niin ei mulla enää niitä alpakkoja ollut, niin sit mä päälle värjäsin niitä purkulankoja. Silleen niitä voi kyllä, siitä varastosta saa kyllä enemmän irti, jos on noita väriaineita. Ei tarvitse mitenkään taiteellisesti edes värjätä, vaan hakee vaan sen niin kuin sävyn. Tässä kävi vielä lopussakin niin, että taisi käydä, että lanka loppui kesken, mutta sitten mä sain värjättyä sitten. Mulla on aika tarkka toi värisilmä, niin siitä on hyötyä tämmöisissä, että voi jatkaa lankavarastojaan. Mutta sitten, kun mä olin neulonut tän ja käytin tähän niin ansiokkaasti kaikkia mun jämälankoja, niin no siitä lähti sitten semmonen vähän sellainen shoppailuinto. Tiedättekö te, kun kauan niin kun käyttää jämälankoja ja ajattelee, kyllä mä pärjään. Niin sitten tulee sellainen, että että nyt on kyllä pakko saada uusia lankoja. Sitten alkaa laatikotkin tyhjenee vähän ja tolleen, että siinä on ihan semmoinen ihan sellainen maailmanloppufiilis. Niin onhan sit on kyllä tosi kiva sitten ostaakin uutta lankaa, kun on tarvetta. Ainakin noin voi selittää itselleen, että on tarvetta. Ensimmäinen shoppailureissu suuntautui tuonne Laurelnitsiin. Hänhän on aika lähellä tässä Helsingin puolella kyllä, mutta kun mä asun Länsi-Vantaalla, niin tosta Myyrmäestä pääsee junalla aika kätsästi sinne Laurelnitsille. Ja ostin sitten
palkinnoksi itselleni, että jos mahdollisesti neulon uudestaan sen Rock My Shawlin, niin ostin nämä Laurel Knitsin Unicornit. Tykkään tosta yksisäikeisestä BFL:stä, vaikka en ehkä muuten ole kauheasti BFL-fani, mutta tää Laurel Knitsin Unicorn on mun mielestä tosi kiva huivilanka. Ja sit mä ostin vielä Snurresta tällaisen Life in the Long Grassin merinosinkun. Ja en tiedä, laitanko vielä senkin tähän. En osaa sanoa. Mä oon tosiaan vähän huono tälleen, että jos mä niinku ostan langat ja joku suunnitelma, niin se vähän niinku, se ei välttämättä ala aina ihan silleen niinku en ole maailman inspiroiduin silloin. Mutta johonkin huiviin nämä nyt kuitenkin tulee ja on jo kerinnytkin valmiiksi ja voi olla, että ostan tähän vielä jotain sävyjä, kun tuntuu niin vähäiseltä tämä määrä. No siellähän on aina tosi kiva käydä siellä Laurel Knitsillä ja täytyy sanoa, että tuntee olonsa ihan etuoikeutetuksi, että kun siis muutama vuosi sitten niin tässä lähistöllä ei ollut oikeastaan mitään. Ja nythän meillä on tämä Anna ja Eila, eli lähellä lankakauppa tuossa Varistossa. Ja se on nyt vielä, niin kuin, se oli aikoinaan vaan hyvin rajatusti auki, mutta nyt se on ihan normaalisti auki, eli ihan mahtavaa. Ja sitten on toi Laurel Knits, joka studio on auki aina silloin tällöin, niin sehän on niin kuin aivan mahtavaa, että on lähellä lankakauppoja. Tunnen kyllä oloni silleen vähän niin kuin etuoikeutetuksi jopa, koska mulla on monesti semmoinen tunne, että kun käyn tuolla Helsingissä, vaikkapa Snurressa, niin sitten kun mä tuun tänne kotiin, niin mä tuun ihan maalle. Tää vaan tuntuu niin maaseudulta tää tämmönen vantaalainen lähiö, kun mä täällä Hämeenvaarassa asun. Ja täällä kun on mä asun tämmöisessä 60-luvulla rakennetussa vanhassa talossaan ja täällä on näitä vastaavia taloja aika paljon, niin täällä on ihan semmoinen niinku pysähtynyt retrofiilis. ja sitten kun täällä on paljon isoksi kasvaneita puita ja tolleen, niin täällä ei ole sellaista aukioa tai sellaista mitenkään, niin että tämä rakennettu ympäristö rikkoo paljon tuo luonto. Niin monesti siis kun tulee Helsingistä, niin tulee semmoinen olo, että no niin, nyt ollaan takaisin maalla. Ja silleen ei niinku ajatteliskaan, että tässä lähellä voisi olla noita lankakauppoja, mutta ihan mahtavaa, että on. Ja tietenkin haluan niitä niin kun käyttää suurimmaksi osaksi, että aina kyllä katon, että onko niissä lähikaupoissa, olisiko niissä jotain, mitä haluan ostaa. Mutta sitten, vaikka niin kun nämä on ihanat nämä lähikaupat, niin siis mulla on yksi sellainen värjäri, joka mä oon niin kun salaisesti ihaillut pari vuotta. Mun oikeastaan, jos sanotaan, että multa olisi niin kuin ehkä pari vuotta sitten kysytty, että mikä mun lempivärjäri on, niin mä oon aina tykännyt tosta Säijevuulista. Ja nytkin oli Säijevuulilla pop-appi tuossa lähilankakaupassa ja totta kai piti mennä ja ostin sieltä pari vyyhtiä. Yksi oli sellainen väri, mitä mä olin oikeastaan odottanut vuoden verran jo, että se tulisi takaisin Säijevuulin valikoimiin. Mutta mulla on oikeastaan uusi lempparivärjäri. Ja se on toi Freja Yarns. Ja se on Porissa. Mulla ei siellä päin tule hirveän usein käytyä. Mulla on kyllä yksi ystävä Porissa asuu, mutta ei kauhean usein tule käytyä siellä päin. Ja mä en ole nähnyt näitä Freja Yarnsin lankoja livenä koskaan aikaisemmin. Mutta nyt näin. Nimittäin minä ja mun ystävä, neuleystävä ja taiteilijaystävä, on hauskaa kun on ystävä, joka on sekä taiteilija että neuloja, Eeva, niin me lähdettiin yhdessä tonne hiivatehtaan lankamarkkinoille ja siellä tämä Freja Yarns oli mun ihan kohokohta. Siis mä olin pökertyä, kun mä näin sen Freja Yarnsin lankaseinän. Mä näin niinku heti, että siellä oli niin paljon niitä sävyjä. Ja mä oon netissäkin kuolannut niitä sävyjä ihan tosi kauan. Ja mulla on vähän niinku sellainen
kyllä mä netistäkin tilaan käsin värjättyä lankaa. Mutta kyllä se on jotenkin aina niinku ihana kokemus, että pääsee niinku hypistelemään niitä livenä. Ja mähän on niinku kaiken kaikkiaan niinku kauhean sellainen niinku nettirakas ihminen. Mä oon niinku ensinnäkin jo taustaltani nörtti. Ja niinku, koska ennen taiteilijauraa olin tietotekniikan ammattilainen. Ja mä oon aina niinku rakentanut kaikki niinku oikeastaan ton netin varaan. Mutta sitten jotenkin neulomisessa niin mä nautin siitä semmoisesta haptisuudesta, semmoisesta niinku, miltä se lanka tuntuu ja miten mikä se sellainen hyvin ei-digitaalinen kokemus. Ja toi lankojen ostamisessakin se ei-digitaalisuus on kyllä, niin kuin, täytyy sanoa, että se vie voiton siitä nettishoppailusta. Ja oli aivan ihana sit, kun mä olin tosiaan niin kuin kauan kuolannut ja katsonut niitä Freja Jarsin lankoja netistä, niin sit mä ostin sieltä tällaiset. Ja siis tässä on Hawaii ja Lime Frost. Mutta siellä olisi ollut vaikka kuinka monta, minkä mä olisin voinut ostaa. Siis ne oli siis niin ihania. Mä tykkään sellaisesta, että värjärillä on semmoinen jotenkin kirkas visio ja semmoinen niinku oma niinku tulokulma. Ja vois niinku sanoa, että sillä Freja Jarsilla niin siihen liittyy semmoinen tietynlainen dramatiikka, mutta se dramatiikka nimenomaan niinku vetoaa minuun. Tämä lime-väri oli kuitenkin ehkä semmoinen järkivalinta, uskokaa tai älkää. Mulla nimittäin viime vuonna, kun kävin Amsterdamissa siellä Steven & Penelope-kaupassa, niin mä ostin tällaisen aivan järkyn ihanan Dark Omen Jarsin, tällaisen merinosokkeja nämä kaikki siis, ja tämä väri on Corruption. Multa puuttu sellainen väri. Multa puuttu sellainen väri tämän oheen. Mä ajattelin, että tästä olisi ihanat sellaiset niinku sukat ja kirjoneules-tyyppiset sukat tietenkin, mutta siihen tarvitsisi niinku limeä niinku lisää. Ja nämä on aika hyvä mätsi. Mutta tämä nyt ei ollut ollenkaan järkivalinta. Tämä ei ole millään tavalla mun niinku väri, mutta siis tämä on ihan mieletön. Ja mä oikeastaan ajattelen, että mä en tiedä raskiiksi mä neuloa tästä sukkia, koska siis voi olla, että mä haluan neuloa tästä ton huivin. Ja sellainen tosi kiva malli, mitä mä oon miettinyt, on semmoinen Vesna-huivi. Mut toi Nurjan Eve oli neulonut sen ja se tuli kyllä tosi ihana. Joko joku Maerlundin malli tai sitten se Vesna. Ja tälle mä keksin jonkun parin. Toinen syy mennä sinne hiivatehtaan lankamarkkinoille oli se, että siellä oli Wool Me Once Fibers ja mä en muista, olisiko mä kerran nähnyt hänen lankojaan livenä. Joka tapauksessa todella harvoin ja tykkään hänen langoistaan, on kyllä netistä sit ostanut. Mutta sieltä mä ostin kehruuvillaa ja sitten tällaisen merinosokin, jonka nimi on Joonaanmäen valaat. Ja tää on nyt sitten vähän niin kuin syksyä ajatellen ostettu tää värisyyssukkia ajatellen. Hänellä on myös ihania värjäyksiä ja hänellä on aivan ihana se hänen neulekanavansa. Mä tykkään siitäkin tosi paljon ja hän on sellainen värineuloja, että hänen projektiinsakin kiinnostaa useasti, että hänellä on kiva tapa sekoitella värejä ja hän myös tekee kirjoneuleita. Ja siitä kirjoneuleasiasta taas hypätäänkin seuraavaan aasinsiltaan, eli aivan ihana podcastin vinkkas tämä mun neuleystävä Eeva. Eli hän oli löytänyt tällaisen kuin Villapuhetta. Ai että! Siis mä rakastan sitä podcastia, siis mä rakastan sitä. Ja erityisesti sitä jaksoa, jossa he puhus kappelista, siis norjalaisista kappelkirjoneuleista ja mä siis rakastan kuunnella ihmisiä, jotka on innoissaan. Siis kun mä oon itse kauhean semmonen herkästi innostuva ihminen, niin sitten sanotaan näin, että kun mä katson sellaista järkineulontaa, mulla ehkä käynnistyy semmoinen vähän itsekriittinen prosessi. Et mä ajattelen, että pitäisikö munkin olla nyt vähän järkevämpi tässä. Ja
pitäisikö munkin vähän niinku himmailla tai silleen. Mut se ei ole niinku se mun juttu, että jokaisella on omanlainen temperamentti ja jokainen menee sen oman juttunsa mukaan. Mä oon semmonen temperamenttinen romantikko ja rakastan kirjoneuleita, rakastan sellaista, että joku on innostunut niistä. Ja siis tämähän dynamiikka näiden villapuhetta vetäjien välillä toimii todella hyvin. Ja sitten se Skappel-jakso on mun ihan favoritti, koska se on niin kuin, kun ne puhuu siitä norjalaisesta lankabrändistä, jolla on tällaisia kirjoneulepaketteja, jotka on niin kuin hyvin niukasti ohjeistettuja ja kaikkea se koko siitä maailmasta, niin mä tykkään kauheasti kuunnella sellaista kaupallista puhetta. Et mua ei haittaa niinku yhtään, että Värjäri pitää jotain neulekanavaa ja esittelee niinku niitä lankojaan. Et mun mielestä ei sen tarvitse olla edes lopussa. Miksi ihmeessä? Olkaa niinku avoimesti kaupallisia vaan. Niinku mun mielestä jotenkin kauhean kiva kuunnella sellaista niinku kaupallista puhetta. Et se on niinku yksi osa tätä neulomista, toi lankojen hankinta. Ja niin kun, vaikka mäkin niin kun silleen välillä niin kun todella niin kun mietin, että miten mä saan siitä mun varastosta niin kun kaikki irti ja värjäilin jotain pieniä langanpätkiä. Sehän on ihan kauheat niin kun tietyllä tavalla vähän niin kuin köyhäilyä. Ja onkin, mutta eihän se niin kun vie pois. Sehän niin kun vaan tuo niin kun sit lisää iloa, kun voi ostaa sit uuden niin kun vyyhdin. Ja niin kun, miksi? En mä tiedä. Mä en taju tätä, että anteeksi pyydellään näitä niin kuin ostoksia ja sellaista. Että niin kuin, tähän liittyy sit seuraava juttu. Villapuhetta katsokaa ehdottomasti, mutta sitten yksi sellainen tosi hauska juttu, jonka pongasin ihan tässä, olisiko ollut eilen tai toissapäivänä. Siis sellainen Insta-nimimerkki kuin Knit in the Mit on postannut sellaisen Instagram-postauksen, jossa on types of knitter, neulojatyypit. Ja hän on kyllä onnistunut määrittelemään mut niinku silleen sarkastisesti todella hyvin. Tässä on Sue, Amanda, Deborah, Beryl ja Janet. Ja tää Sue on siis sellainen tyyppi, mä luen tän englanniksi, koska tää on englanniksi ja sit katsotaan mitä se on suomeksi. Sue lives in Hobby Lobby. Can't use the bath because it's full of yarn. Has knitted every soft toy pattern on Ravelry. Siis sellainen, joka shoppailee jossain, mitä se Hobby Lobby, olisiko se joku niin vähän niin kuin lankamaailma tai joku askarteluliike, joka myy lankoja. Ja sitten varastoi hoordaa niitä niin paljon, että kylpyammekki on täynnä. Ja sitten on neulonut joka ikisen pehmolelumallin Ravelryssä. Elikkä on niinku erityisesti neuloa tällaisia emotional support chicken ja tämän tyyppisiä niinku pehmoleluja. Ja musta tää jotenkin niin ihanan kärjistetysti kuvaa sellaisen neulojatyypin, joka varmaan niinku kaikki, jotka on ollut neulon jonkin aikaa, niin alkaa tunnistaa, että toi on se, jota ei haittaa yhtään, jos siinä langassa on niinku paljonkin akryyliä ja se tekee aina hyviä diilejä ja silloin ihan hirveästi sitä lankaa niin, että se työntää sitä joka paikkaa. Ja sitten kuitenkin se lanka on sille semmoinen vähän niin kuin tietynlainen niin kuin hyvän mielen unelmoinnin ja semmoisen omanlaisen unelmoiminsa ja leikkimisen niin kuin väline. Sitten tulee henkilö, joka minä olen. Eli täällä on myös tämmöinen runotyttömäinen nimi, Amanda. Eli minä olen siis Amanda. Only buys hand-spun, hand-dyed skeins by indie dyers with their own organic sheep. Can't afford to eat, but has a shawl collection to die for. Elikkä siis tämmöinen romantikko runoilija, joka ostaa tällaista käsin värjättyä luomulampaita, käsin värjättyä, tämä kuitu on niinku super niinku tällaista niinku omanlaista luksustaan, haluaa erityisesti tukea tällaisia pientuottajia ja sitten neuloo hirveästi huiveja, aivan niin kuin mä teen ja mä rakastan kaikkea tuollaista käsin koskettua ja käsin tuotettua lankaa, joka ei ole niin teollista.
sitten tää hyvä, tää can't afford to eat. Mä nyt kyllä on niinku syönyt ihan hyvin, mutta kyllä mä oon niinku hyvä köyhäilee niinku monessa asiassa, että niinku, mä en ole sellainen tyyppi, joka kuluttaa rahansa jossain vaatekaupoissa. Et miksi kuluttaa rahansa vaatekaupoissa, kun voi niinku ostaa langat? Et toi oli jo sellainen, minkä mä tajusin jo teini-ikäisenä. Et mä tajusin, että hei, että mä voin pyytää mun vanhemmilta rahat niinku lankoihin, että kun äiti sanoi, että pitäisikö ostaa joku uusi pusero sulle, niin mä olin sitten silleen, että niin, tai sitten mitäs jos ostettaisiin puserolangat? No totta kai mun äitihän oli itsekin kova tekemään käsillä, niin totta kai hän niinku suostui siihen, että okei, ostetaan puserolangat. Ja silleen mä niinku hirveän usein myös teini-ikäisenä ratkaisin tämän vaateongelman. Et en mä lähtenyt niinku kauppaan shoppailemaan vaatteita, vaan mä menin shoppailemaan lankoja, joihin mä olin sitten saanut rahat, koska mä tarvitsin lisää vaatteita, uusia vaatteita. Elikkä kyllä mä niinku vieläkin niinku ratkaisen nämä jutut niinku aika pitkälle niin, että ne vaatteista mä oon tosi kova köyhäilee, että mä hankin niinku uusia vaatteita aika harvoin. Ja sitten tietysti niinku myös se auttaa, että mitä vanhemmaksi tuut, niin sen enemmän niitä vaatteita on jo kertynyt. Et jos ei ihan tarkka siitä, että onko niinku tämän menossa olevan muodin mukaisesti pukeutunut, niin niitä vaatteita kyllä varastossa niin kuin jonkun verran on. Ja sitten kun on neulonutkin niitä aika paljon, niin niitä on. Että siitä mä oon kova köyhäilee ja sitten niin kun, kyllä mä niin kun, aika monesta asiastakin niin kun tingin. Mut sitten kun joku tulee just joku luomulampaan villan käsin värjätyn kanssa, niin sit alkaa mullakin niin kun silleen kiinnostus kasvamaan. Eli tää Amanda on ihan selkeästi minä. Ja sit tosi hauskaa, että kun mä luin nää mun miehelle, niin se heti tunnisti, että mä oon toi Amanda. No sitten täällä on Deborah. Ja mä tunnen näitä Deborahia. Mä sanoisin, että musta on ehkä joku 5% tai 10% tätä Deborahia. Että tää on sellainen, varmaan vähän sellainen, niin kuin, tiedättekö, kun sanotaan, että on niin kuin tämmöisiä aina, kun sanotaan, että luokitellaan johonkin eri tyypin tällaisia, niin voi olla sitten myös jotain toista tyyppiä pikkasen. Niin kyllä mulla on tällaista taipumusta tähän Deborahiin. Mutta mä oon kuitenkin huomattavasti enemmän toi Amanda. Siis Deborah on tällainen. Keeps her Ravelry profile bang up to date, logs every project in a spreadsheet, has invented a new super stretchy two-color brioche long-tail German cast on. Eli tällainen tekninen neuloja, joka siis kiinnostuu kaikista erilaisista tavoista luoda silmukoita, tehdä haluaa keksiä erilaisia tapoja neuloa, haluaa on hirveän tarkka oman työnsä dokumentoinnissa ja tällainen neulennörtti. Ja kyllä mullakin semmoista taipumusta tosiaan on, että nyt en ole vähän aikaan päivittänyt Ravelrya, mutta kyllä mä yritän silleen, että muutaman kerran vuodessa niin mä laitan sen ajan tasalle, että mulla on siellä aika hyvin niitä mun neuleprojekteja vuosien varrelta. Ja sittenhän mulla on aina tällainen muistikirja, että ollut jo tosi kauan, että mä kyllä aina kirjaan uusista projekteista ne perustiedot tuohon muistikirjaan. Ja sitten myös esimerkiksi nyt tämän tekstin niin laitoin tähän muistikirjaan, että ne kaikki neuleasiat pysyy järjestyksessä. Että kyllä mä oon tälleen hyvä organisoimaan ja mulla on langat hyvässä järjestyksessä ja tykkään järjestää lankoja paljon ja muuta, mutta sitten kuitenkin sydämeltäni mä oon toi Amanda. Mutta mä tiedän noita Deborah-tyyppejä kyllä, ja musta ne on aivan, mä tykkään ihan hirveästi näitä Deborah-tyypeistä. Että mulla jotenkin ne on jotenkin sellaisia neulojissa vähän mun suosikkejakin. No sitten on Beryl. Has knitted every gift for every family member every Christmas since 1952. Even knits in the dentist's chair. Has 82 cats.
Eli tällainen niin kuin aivan himoneuloja, joka neuloo tosi paljon lahjaksi, varmaan hyvän tekeväisyyteen myös ihan todella paljon. Ja koko ajan neulomassa, valtavan tuottelias. Ja sitten tämä 82 Cats, että niin kuin kai sekin kertoo sellaisesta, että on todella niin kuin paljon kotona. Kotoilu. Mä yhdistän lemmikkieläimiin kotoiluun. Ja olen mä itsekin kotoilija ja silleen, mutta mä en ole välttämättä kovaa neuloa lahjaksi. Kun mä olin kyllä jossain vaiheessa neuloin paljon lahjaksi, mutta sitten mä huomasin, että oikeastaan niin kuin, mä en nauti siitä lahjaksi neulomisesta, mutta hyvän tekeväisyyteen mä yritän neuloa aina jotain joka vuosi kyllä, mutta jotenkin musta tuntuu, että ehkä ei niitä neuleita sit arvosta kuitenkaan niin paljon ne lahjansaajat kuin mitä hyvän tekeväisyys ja itse on. Että silleen en voi sanoa olevani Beryl, vaikka onkin kyllä kova kotoilemaan joo, mutta mullahan on lemmikkieläimiä tällä hetkellä vaan 2 koiraa, että siinä sillä tavalla en ole myöskään siinä. Niin kuin, en ole ääri-ihminen sen suhteen. No, sitten Janet. Has 42 current whips. Can never find the right pattern to go with the yarns she owns. Can never find the right yarn to go with the patterns she owns. Wishes she was Deborah. Elikkä Janetilla on 42 meneillä olevaa projektia. Mulla on tällä hetkellä 3. Joten mä en ole kyllä ollenkaan tää Janet. Mutta mä tiedän paljon näitä, jotka on näitä Janetteja. On hirveästi meneillä olevaa projekteja. Ja sitten tää, can never find the right pattern to go with the yarn she owns. Can never find the right yarn to go with the patterns she owns. Eli omistaa paljon neulemalleja, omistaa paljon lankaa, mutta jostain syystä ne ei aina koskaan niin kuin hirveästi sovi yhteen. Aina pitää ostaa lisää jompikumpi uusi malli tai uusi lanka. Ja aina toivoo, että hallihtisi tämän tilanteen paremmin ja olisi tää tämmönen nörtti Deborah, jolla on kaikki spreadsheeteissa. Nämähän on tietenkin tällaisia tämmöisiä stereotyyppejä ja muuta, mutta mun mielestä todella hauskat. Ja pikkasen kun venyttää sitä omaa mielikuvitustaan, niin kyllä varmasti löytää sen oman juttunsa näissä tai sitten keksii jonkun uuden tyypin. Mutta selvästi minä olen Amanda ja jos tunnette välillä outoutta näitä mun projekteja katsoessa, niin muistakaa, että mä oon toi Amanda, ettei sille mitään mahda, että Amandat on tollasia. Mä rakastan neulekirjoja. Hyvin usein, jos mä mietin jonkun mallin ostamista, niin mä katson, että onks olemassa kirja. Ja mä tiedän paljon sellaisia, jotka toimii päinvastoin, että katsovat jonkun kivan ohjeen, jonka näkevät jotain kirjaa mainostettaessa ja sitten ostavat pelkästään sen ohjeen. Mutta mä oikeastaan hyvin usein suosin kirjoja, koska mun mielestä siinä tulee myös se semmoinen neulojan epädigitaalisuus. Ja mä rakastan katsella neulekirjoja myös silleen, että mulla on monesti tuossa sohvapöydällä joku neulekirja katseltavana. Ja mä oon ostanut paljon Laineen kirjoja tietenkin, koska heillä on inspiroivia kirjoja ja kotimainen kustantam ja noin. Mutta sittenhän tuossa synttärinä mä sain mun mieheltä lahjaksi toivomani ton Jamie Lomaxin Knit Doodle Directory ja sitten sen Samuelin ton Sock Obsession-kirjan. Ja mä rakastan noita kirjoja, musta ne on aivan ihania. Ja kattokaapa sitä Samuelin, jos tykkäätte sukkia neuloa, niin Samuelin neulekanavaa, se on tosi kiva. Hänellä on kiva tapa jutella. Aivan tosi kiva, että jos englanninkielisiä katsotte, hän on amerikkalainen, niin siellä on kyllä tosi inspiroivaa. Eilen just katoin muutaman jakson taas Samuelita ja oi että, tuli semmoinen niinku raikas tuulahdus oikein. Hän on tosi värineuloja ja hänellä on kivoja värimalleja. Ja sitten Sock Obsession -kirjasta voisinkin neuloa sitten, siitä mä oon neulonut vasta 1 sukat, niin voisin neuloa jotkut toiset seuraavaksi.
Mutta mä oon ostanut nyt uuden Laineen kirjan, kun viime jaksossa taisin sanoa, että Laineelta ei ole nyt tullut semmoista, mikä minuun olisi vedonnut, niin kirjaa, mutta sitten just tulikin. Elikkä mä ostin tämän Ronja Hakalehdon Kiertoteitä. Tää on todella kaunis kirja, tässä on aivan ihana tää kansikin. Ja tuo kansikuvan neule erityisesti mua viehättääkin. Tuollainen, jossa on vähän sulkamainen kirjoneulemalli. Tässä on monta kirjoneulemallia ja se oli se, mikä niin kun, vaikutti positiivisesti tähän. Plus, että tässä kirjassa on ihana tunnelma myös. Mulla on tuohon kannen malliin, niin mulla on sellaiset sopivat langatkin, että ehkä värit ei ehkä ole ihan niin kuin... Mutta semmoista, mitä mä oon hillonnut ihan tosi kauan. Haluan viimeistään syksyllä aloittaa sitten sitä kirjoneuletta. Mullahan on nimittäin menossa toinenkin kirjoneule, tai itse asiassa kolmaskin, koska sitä Mary Wallinia mä en ole nyt neulonut, nyt on ollut niin paljon ruuhkaa puikoilla. Ja se on vähän semmoinen ikuisuusprojekti, mutta se mitä mä aloitin viime jaksossa, niin mulla on se edennyt tosi pitkälle. Tästä ei puutu enää hirveästi, mutta tässä on tietty aika paljon neulomista. Eli tämähän oli se Hello from my Colors Crop. Ja näettekö, olen hihojakin aika pitkällä. Tämä on vaan vähän tällaista, että kun mulla on tätä lankaa aika vähän. Ja tämä on siis jäämälankaprojekti. Tässä on Knitting for Oliven Merino ja sitten sitä Pure Silkkiä. Ehkä vähän enemmän Pure Silkkiä kuin Merino. Ja mulla on kaksinkertainen lanka. Välillä on 2 Merino-lankaa yhdessä. Välillä on Merino plus Pure Silk ja välillä 2 Pure Silkkiä. On tämmönen sekamelska noitten lankojen suhteen. Ja sitten tuo mallihan on ihan lyhythihainen, toi Hello from my Colors Crop. Ja se on crop, mutta mä en tee crop enkä lyhythihasta. Eli mä oon sitten noita hihoja vähän kavennellut siellä sun täällä ja jätän ne ehkä vähän semmoisiksi niinku rennoiksi. Se olisi niinku idea, noi hihat. Ja siis on todella kiva ja ihana ollut neuloa tätäkin. Et apua, onko silmukoita lähtenyt mulla? Ei, on ne langalla. Aina näiden kirjoneuleiden kanssa vähän tää, kun neuloo näitä montaa yhtä aikaa, sekä vartalo että hihoja yhtä aikaa, kun mulla on ollut vähän jännitys, että miten mä saan noi niin kuin langat sumplittua, kun ne on ihan loppumassa. Tässä on erikoinen väritys, mutta mä rakastan näitä värejä. Siis tää on kerta kaikki se ihana tää väritys. Mä rakastan. Ja sitten mä oon vähän niin kuin liuutellutkin noita sävyjä. Tossa esimerkiksi näkyy hyvin liukuväriä. Eli näitähän on tosi hauska maalailla, kun on kahta lankaa. Ja sitten nämä Knitting for Oliven langat on kyllä mun suosikkeja. Sen takia, että niissä on niin paljon läheisiä värisävyjä, että voi ostaa monta eri väriä, mutta ne on lähellä toisiaan noi sävyt. Mulle tuli tuossa Startitin yhteydessä tällainen, että kun mä huomasin, että okei, että nyt mä alan ostella aika paljon noita lankoja, kun tulee kaikkia ideoita, niin mä sit aina yritän sit silleen pysähtyä, että voisinko ostaa jotain sellaista vähän kestävämpää, ettei kaikki rahat menisi lankoihin, että voisinko ostaa jotain, joka niin kuin kantaa vähän pidemmälle, tuottaa iloa vähän pidemmälle tässä neuleharrastuksessa. Ja sopivasti Steven et Penelope lankakauppa Amsterdamissa niin ilmoitti, että nyt on tulossa taas aubergine värisiä redesigned erilaisia projektilaukkuja myyntiin. Ja mä sieltä ennakkotilasin sitten sellaisen laukun, kun mulla oli vähän semmoista puutettakin ihan noissa. Et mulla ei oikeastaan, mulla on kaikki mun neulelaukuthan on, mä oon esitellyt niitä jossain niissä aikaisemmissa jaksoissa näitä mun neulelaukkuja, ja mulla on siis kaikki ne on tollasia luumun värisiä. Ja mulla on ne mun neulelaukut tossa meidän olohuoneessa ja kaikki yhdessä tommosessa niin kuin nojatuolissa, mihin mä oon ne kasannut. Niin ne on niinku jatkuvasti esillä siinä. Niin mä en ole sit siihen laittanut semmoista niinku erilaista kirjavaa pussukkaa, vaan mä oon yrittänyt pitää siinä semmoisen, niinku, että se ei nyt heti silmään osus. Ja mulla on ne kaikki tollasia luumun värisiä
kangasta tai nahkaa. Ja mä ostin silloin viime vuonna sen Steven ja Penelopen Redesigned Aubergine värisen mallia 9. Ja nyt mä sitten ostin tämmösen, jossa on myös hihna. Laitan siitä oheiskuvaa. Elikkä tää on vähän isompi kuin se 9-malli. Ja sitten tässä on tosiaan niin kuin myös semmoinen ihan olkahihna. Ja sitten tässä on aika vähän pidemmät nämä käsihihnat. Vielä lisää tommonen uloke ja sitten täällä sisällä niin kun, tilaa ihan puserolle. Ja tollasen mä nyt sitten tilasin sieltä Amsterdamista ja menihän siinä ehkä 2-3 viikkoa ennen kuin se sitten saapui, koska se oli ennakkomyynnissä, mutta se tuli sitten sieltä tosi nopeasti. Sitten kun he saivat niitä ja tykkään tosta tosi paljon. Mulla nimittäin noi kaikki mun muut tollaset luumun väriset pussukat, ne ei ole niin kuin sellaisia, että mä voisin laittaa ne niin kuin olalle. Tai sitten ne on ihan avonaisia. Niin kuin mulla on esimerkiksi tää Hohi Locatellin, joka on niin kuin tosi kätevä pampa bag. Mutta sitten tätä ei voi sulkea. Et kun ton saa niinku ihan kiinni ja sitten se saan olalle, niin se on niinku kiva, jos mä lähden jonnekin niinku matkalle neuloon tai menen jonnekin, missä mä haluan kuljettaa niinku vähän isommankin neuleen mukana. Niin toi oli ihan silleen niinku järkivalinta, mutta onhan se siis tosi ihana. Tykkään kyllä noista. Ja nyt on noita redesigned-laukkuja tullut aika monelle. Titityille on kai tulossa myyntiin, jos ei ole jo tullut. Sitten Sunday Knitting Clubilla näytti olevan ja sitten Säijevuulilla on noita myynnissä. Et noi on kyllä kivoja, ne on yllättävän kiva toi mekanismi. Se on yllättävän kiva. Ja ne on tosi kauniita mun mielestä myös yllättävän tilavia niin kun suhteessa siihen, että mitä ensin katsoo päälle päin. Paljon taskuja. Paljon hyviä ominaisuuksia noissa. Mä tietenkin olisin ostanut niinku Suomesta, jos olisi ollut toi väri, mutta mulle toi väri oli niin tärkeä ja toi on niinku Steven Westin tällainen oma erikoisväri. Niin ostin sitten ton, koska mulla on tosiaan kaikki tollaista luumun väristä ja haluan pitää sen yhtenäisenä. Et sellainenkin tuli tässä nyt hankittua, että mulla on nyt niinku 4 tuollaista luumun väristä erilaista säilytintä, jossa periaatteessa niin kuin nytkin kun mulla on 3 keskeneräistä neuletta, niin mulla on niin kuin optio, että mä voisin aloittaa vielä yhden joko sukat tai huivin todennäköisesti sitten, koska noita vaatteita on nyt kertynyt noin paljon. Mutta sitten mä oon kyllä huomannut sen, että jos on paljon keskeneräistä, vaikka on kiva sitten silleen, että on erilaisia mitä neuloo, niin kyllähän sitten kun haluaa saada jonkun valmiiksi, niin kannattaa niin kuin enemmän laittaa sitä neuleaikaa siihen yhteen työhön. Että mä en tykkää siitä, että mulla on ihan hirveästi keskeneräisiä. Mutta sitten jos olisi vain yksi, niin kyllä ahistaisi. Että ei sekään ole niin kuin hyvä tilanne, ainakaan mun mielestä tai mun tyyli. Että ihailen heitä, jotka pystyy neuloa vaan yhtä kerrallaan, mutta itse en ole sitä tyyppiä ollenkaan. Et eri päivinä on vähän eri tämmöinen. Samuel Lee puhui hyvin, että kun hän puhui tämmöistä keskustelusta, mitä neuleyhteisössä on viime aikoina käyty, tosta, että onko niinku ihan huijausta niinku neulesuunnittelijoilta myydä jotain ihan perusmalleja, kun jokainenhan niin perusmalliohjeita tulee, ne kaikki on suunnilleen samanlaisia. Onhan toi kesäpaita by villapesuohjelmakin yksi sellainen, että sehän on tollainen perusraglan, jossa oli jotain ominaisuuksia, joita en siihen niin kuin sit tehnyt ja pidin sen ihan tollasena perusmallina ja niin kuin, sitten niin kuin petit knit, niin kuinka paljon petit knitin neuleita niin kuin ostetaan ja ne on ihan perusmalleja ja niin kuin neulesuunnittelijalle on hirveä houkutus varmaan tehdäkin niiden perusmalleja, koska niin kuin ne varmaan myy eniten. Ja Samuel Lee kertoi niin kuin jaksossaan tästä, että mitkä mallit hänellä myy parhaiten. Musta tosi mielenkiintoinen jakso. Ja nekin oli tosi perusmalleja, aika yksinkertaisia. Ja sitten hän puhui siitä niin kuin sellaisena ilmiönä, että kun on väsynyt ja kun haluaa illalla ruveta neuloa, niin ei halua neuloa mitään monimutkaista, haluaa neuloa jonkun ihan perusmallia. Että hän on itsekin
vaikka hän pystyisi niin kuin suunnittelemaan vaikka jonkun ihan peruspaidan, niin itselleen, niin hän on itsekin ostanut niin kuin ihan perus niin kuin malleja. Et kun ei ole niin kuin vaan jaksa niin kuin aina neuloa mitään kauhean monimutkaista. Ja toi on vähän sellaista, että en mä niin kuin silleen koe, että joku niin kuin sinänsä niin kuin petkuttaisi, koska mun mielestä neuleohjeessakin niin yksi tapahan on se, että miten se ohje kirjoitetaan, että se on myös yksi niin kuin palvelu, se ohjeen tietyllä tavalla kirjoittaminen. Että se ei ole vaan se malli, vaan myös se, että miten se ohje on kirjoitettu, niin se on yksi juttu. Mutta se voi olla neulesuunnittelijalla hieman, niin kuin, mä ajattelen esimerkiksi Sari Nordlundia, jolla on niin kuin todella kauniita pinta- ja pitsineuleita. Mä oon hirveän vähän neulonnut Sari Nordlundilta, koska mä en oo tämmönen hirveä pinta, niin kuin palmikkoneuloja varsinkaan. Mutta hänellä on tosi kauniita malleja ja kyllä aina katson hänen noi Neulekanaava-jaksot ja mä ajattelen, kun hän on tosi taitava suunnittelija, niin voi olla vähän tympeitäkin, että ne perusmallit aina myy, tehdä aina niitä perusjuttuja sit siihen väliin. Mut joo, on se niinku silleen, että sit kun ajattelee niitä omia neuleita, että mitä on menossa, niin aina jotain vähän niinku pienempää, vähän simppelimpääkin haluaa väliin. Et esimerkiksi mulla toi huivi, minkä neuloin, niin oli just sellainen niinku leponeule. Et kun siinä oli kuitenkin pitkät kerrokset ja välillä aina oikeitakin ja tollasta, niin sehän on sellaista niin kuin hauskaa neulottavaa. Ja mulla kaikki oikeastaan Melanie Berrin niin kuin huivit on vähän semmoisia leponeuleita. Ja varsinkin jos käyttää sitä Melanien tarjoamaa systeemiä, sitä row chartia, jossa voi raksittaa joka ikisen niin kuin rivin sitä mukaan kun neuloo. Se on niin kuin tosi sellainen relax juttu, kun ei tarvitse muistaa mitään, että missä on niin kuin menossa. Ja sitten melkein jo se row chartin niin kuin semmoiset perusohjeet jo kertoo, että mitä seuraavaksi neulot. Niin se on kyllä tosi rentouttavaa, että suosittelen kyllä hänen niin kuin huivejaan. Jos haluaa neuloa moniväristä, mutta silti rentouttavaa ja simppeliä, ettei tarvitse aina olla kirjoneuletta tai mosaikkiä. Hänellä on tollaisia kivoja raitamalleja myös. Joo, niin kyllä tarvitsee myös jonkun tämmöisen vähän niin kuin helpomman. Mutta sitten mulla on myös sit se, että kun mä oon neulonut niin paljon, niin on myös sit se, että mua niinku puuduttaa semmonen pelkän sileän neulominen tai joku tällainen. Mä tarvitsen siihen väliin jotain niinku actionia. Sen takia niin mulla aika paljon nyt sit noita kirjoneuleita onkin. Ja just sellaista, että jos on välissä vähän niin semmoista leporiviä ja sitten välissä kirjoneuletta, niin sehän on mitä mainioin niin kuin juttu, että kaikkien ei tarvitse olla täynnä kirjoneuletta. Sitten on näitä tällaisia, jos on niin yksinkertaista. Tässä on niin yksinkertaista nämä kuviot, että näitäkin on, nämä on niin helppo muistaa ja silleen, niin ei ole niin vaativaa. Että kirjoneuleitakin on monenlaisia. Nythän on noita kesätapahtumiakin tulossa paljon, mutta mulla oikeastaan toi Hiivatehtaan lankamarkkinat oli sellainen tosi ihana kesätapahtuma, koska sillä oli aivan älyttömän hyvä sää. Ja se on ihan omalainen niin kuin miljöönsä se Rajamäki ja se Hiivatehdas ja aivan niin kuin tosi kiva tapahtuma oli kyllä. Mulla oli ihan sellainen todella iso neule flow vielä entisistä suurempi vielä sen tapahtuman jälkeen. Ja se oli ihan kerrassaan ihana käydä siellä. Mä en ollut siellä käynyt koskaan aikaisemmin. Kerran olin kyllä käynyt Jalovillan niin kuin putiikissa, mutta en ollut tuossa kyseisessä tapahtumassa käynyt koskaan aikaisemmin. Ja oli kyllä tosi kiva, että Wool-Me Once Fibers ja Freija Jaanni jaksoivat tulla pitkän matkan, varsinkin Wool-Me Oncella oli kyllä tosi pitkä matka, oliko 5 tunnin ajomatka, niin oli tosi mahtava, että tulitte niin kaukaa sinne. Sittenhän olisi niin kuin varmaan kesäkuussa toi Porvoo Garden Fest, siellä mä olin viime vuonna, en tiedä menenkö tänä vuonna, ja sitten on tietenkin Jyväskylän neulefestarit. Siellä mä en ole ollut tosi monena vuotena nyt. Mutta mulla oli vähän ehkä, tai oli pettymys jo, että
siellä ei ole nyt niin kuin, ei ole sellaista kurssittajaa, joka kiinnostaisi mua. Mä oon erityisen perso näille ulkomaalaisille opeille ja varsinkin sellaisille, joilla on vähän eksoottisempi tausta. Siellä on kyllä toi Alex Bird, mutta hän on sitten kuitenkin, vaikka hän asuu USAssa, niin hän on kuitenkin niin kuin virolainen, että ei ehkä niin eksoottinen sitten kuitenkaan. Hänen tekniikkansa on aika tosta läheltä, että niitä on joskus aikoina niin jotain opetellut ja ei ehkä ihan nyt iske. Mähän on sellainen niin kuin kurssi-ihminen. No mähän on itse, niin kuin osa mun työstäni on noiden kuvataiteen kurssien tekeminen, että mähän teen verkkokursseja kuvataiteessa ja mä oon ollut aina niin kuin sellainen opettajatyyppi. Et mä oon jo pikkulapsena pitänyt mun nukeille koulua ja varmaan ensimmäisiä tai tämmöisiä tarinoita minusta on, kun mä oon niinku just oppinut kävelee ja yhtäkkiä äiti katsoo ikkunasta ulos, että mihin Päivi on menossa, on tuolla kaukana jo ylämäessä menossa ulkona ja juoksee mut kiinni ja kysyy, että mihin Päivi on menossa, kouluun ja mulla oli semmoinen pieni punainen kassi, keinonahkakassi kädessä kouluun. Mä olin menossa heti kun pääsin kävelemään. Et mä oon kova tämmönen kursseille osallistuja ja kurssien pitäjä. Mä oon välillä ollut niin päivätöinäkin opettanut niin aikuisille tietotekniikan ammattilaisille tällaisia tietotekniikan niin ajankohta uusimpia tekniikoita ja tämän tyyppisiä niin työkseni tehnyt tällaista hommaa. Rakastan opettamista, rakastan oppimista ja siksi oikeastaan neulefestareille mua on ajanut, niin mä oon aina tsekannut ne kurssit. Ja ne on ollut kyllä nyt viime vuosina mulle niin silleen pettymys, että ei ole ollut mitään hirveän eksoottista. Mä ymmärrän, että se on kallista tuoda niin kaukaa niin ope sinne, mutta mä jotenkin odotin, kun nyt oli se 10-vuotisjuhla niin ja kaikki. Mutta voi olla, että mä en nyt tänäkään vuonna mene sinne neulefestareille, vaan vielä jään odottaa, jos tulisi joku ope ulkomailta opettaa jotain eksoottisempaa juttua. Mutta ei ole nyt kauheasti kesätapahtumia mulla suunnitelmissa. Musta tuntuu, että tämä mun neulekesä niin kun huippuaika on ollut tässä jo keväällä. Mutta katsotaan. Eihän sitä koskaan tiedä, mihin niin kuin innostuu. Ja sitten ihanasti ollut tosiaan näitä pop-appeja ja kaikkea. Ja sitten kesällähän on myös ihana neuloa ulkona. Et mä neulon paljon tuossa meidän takapihalla. Meillä on sellainen lampi, jota mä rakastan katsoa. Ja sitten noi meidän koirat, niitä on hauska katsoa kans. Ja toivottavasti päästään taas Versööhönkin, jossa me ollaan käyty. Sitten meillä ei ole omaa kesämökkiä, mutta me ollaan käyty aina silloin tällöin siellä ja siellä vuokrattu yöksi niin sellainen moderni minimalistinen mökki merenrannalla ja siellä on aivan ihana neuloa kanssa ja tämmöisiä kesäisiä neulontahetkiä nyt odottelen ja kesäpaitojen valmistumisen eteen teen töitä. Toivottavasti tykkäsit tästä jaksosta ja tää on jotenkin jännää tää neulejaksojen tekeminen, koska nyt kun mä oon tehnyt näitä, niin kun, tää on nyt 9, niin välillä niin kun tulee semmoinen olo, että nyt tapahtui jotain käänteentekevää tai semmoista, että nyt sulkeutuu joku lehti, että nyt täytyy tehdä se jakso. Et mä en oikeastaan niin kun nyt tässä lupaa, että milloin seuraava tulee tai muuta, että mä annan nyt tämän neulomisen biorytmin niin kun rytmittää vähän tätä. Tietysti myös tuolla mun työkiireillä on vaikutusta tähän, että milloin mä saan järjestettyä aikaa, mutta yritän pitää kuitenkin tätä Neule-podcastia hengissä ja toivon, että tilaisitte, koska ei kannata luottaa tuohon YouTuben algoritmiin, että se tuo aina ne teidän niin kuin munkin uusimmat sinne teidän etusivulle, vaan kannattaa painaa sitä subscribe tai tilaa painiketta, niin sitten voitte seurata sitä omaa feediä ja tulee varmasti sitten se uusin jakso aina sinne feediin. Kiitos kaikille tähän mennessä tilaajille ja katsojille ja ihania neulontahetkiä ja kesätapahtumia ja
lankaihanuuksia ja kaikenlaista unelmointia ja tekemistä tämän neulontaharrastuksen tiimoilta.